Jallu, onneksi olkoon 3 pisteestä. Kiitos, tuntui tosi hyvältä. Viime viikolla alkanut projekti, 3 ottelun projekti ja nyt 2 ottelua takana, Lahdesta 2 voittoa ja se toi yhteensä 6 pistettä. Kerro nyt päällimmäiset fiilikset. Niin kuin sanoin, niin mahtavat fiilikset ja tavallaan se, miten pelaajat on lähtenyt mukaan tähän miniprojektiin. Et on ollut vaikeita hetkiä kaudella, mutta nyt on tosi hyvä fiilis päällä, hyvä drive, pelaaja kannustaa. Antaa myös palautetta toisilleen ja nyt näyttää niin kuin kopis hyvältä. Mutta ei pidä tuudittautua liikaa, että sunnuntaina se tosi koitos vielä edessä, mutta tosi hyvä esityspointti. Lauantaina kerroit, ettei Lahti päässyt yllättämään, mutta miten tänään sateisessa Lahden stadionilla, pääskö nyt kotikentällä tekemään yllätyksiä? No ei, että keli ei oikeastaan yllättänyt, että se oli vähän niin kuin tulossa ja sitä pojille tsempattiin etukäteen, että tässä tulee taistelupeli, että voidaan tietynlainen jalkapallo ihannointi-ideologia heittää romukoppaa ja tänään pelataan taistelupalloa. Ei tehty virheitä omalla alueella, ei menetetty palloja omalla alueella kuin ihan muutama. Pelattiin pallo heidän puoliskollaan ja kamppailtiin reilusti. Interin 2 maalia tänään, molemmat lähti sieltä kulmapotkutilanteesta. Miten sä kuvailisit noita Mikael Almenin ja Noah Nurmen osumia? Hyvät puhtaat osumat palloa molemmissa ja ennen peliä korosti, että ratkee 2 asiaa henkilökohtaisiin virheisiin tai erikoistilanteisiin. Pojat olivat kyllä niin kuin imi sen tiedon ja me oltiin tosi vahvoja oman pään erikoistilanteissa, mutta mietitään keitä maaleja, niin kivat laukaukset. Maalivahti sai molempiin käden väliin, mutta oli tarpeeksi voimaa, että meni sisään. Lahti pääsi iskemään siinä 55 minuutilla tasoitusmaalin. Miten sä näit sen tilanteen ja miten Inter käänsi siitä pelin voitokseen? Meidän muoto vähän hajosi siinä, että toppari kamppaili irtopallosta sivurajalle ja koitti pelata peliä. Ja sitten nopeasti pallo keskustaan. Sellainen aukko, mitä ei saisi ollut. Ja märkä keli, maalivahdille tosi vaikea liikkua, hieno viimistely. Siinä tuli sinne pieni hiljainen hetki ehkä pojilla, mutta sen jälkeen niin kuin taas hyvä nosto ja olisi voitu tehdä maalia. Se jäi kaivelee, että yksi noin tilanteessa meillä oli pari tosi hyvää paikkaa. Stavitskilla oli yksi loistava paikka ja joku toinenkin oli siinä tekopaikka, Jussi Niska. Et niistä ei tehty ja tapettu sitä peliä. Et tehtiin vähän vaikeammaksi, mutta ehkä yleisölle mielenkiintoisemmaksi. Kaikista maalipaikoista ei tullut maalia, mutta miten muuten olitko tyytyväinen sinimustien esitykseen tänään? Todellakin. Eikö ne ollut kuitenkin punaiset paidat tänään, mutta tosi hyvä esitys. Ja se, niin kuin se sitoutuminen, nöyryys, että ei kuvitella jotain, mitä me ei olla, vaan pelattiin tänään olosuhteiden vaatimalla tavalla. Se palkitsee. Noa, onneksi olkoon 3 pisteestä ja 2 Veikkausliiga-uran maalista. Kiitos paljon. Hieno maali oli. Hyvä, että saatiin 3 pistettä kotiin. Niin, kuvaile vähän tuota tilannetta, että miten toi maali syntyi. No, aika täydellisesti se pallo pomppasi Matin jalasta siihen ja sitten vaan all or nothing tälläsin siihen. Hyvältä tuntui kun lähti ja sinne se tuppasi. Aika näppärästi vaihdosta sisään ja pallo maaliin. Näin pääsi käymään tällä kertaa. Hyvä tuuri sinänsä. No nyt oli 2 kertaa peräkkäin Lahti vastassa. Tällä kertaa Nurtsilla sateisessa Lahdessa. Millainen ottelu tänään sun mielestä nähtiin? No aika taisteluvoittainen, että me haluttiin tätä enemmän tänään ja se ratkaisi, että oli melkoinen taistelu kyllä. Jos sä vertaat näitä 2 peräkkäistä ottelua, niin löytyykö niistä jotain isoja eroavaisuuksia? No löytyy, että viime peli oli pysty pelaamaan vähän enemmän maassa ja semmoista näppärämpää, että nyt oli aikamoinen velli toi kenttä, että Sale teki siitä ihan superliukkaa ja niin tiedettiin kyllä koko viikko, että tulee olemaan niinku melkoinen taistelupeli ja hyvin klaaratti. Pari treenit Nurmella kotona Turussa ehti olla alla, niin kerro vielä, kuinka erilainen se Nurmi täällä Lahdessa oli vielä, kun se oli ihan läpimärkä? No tosi erilainen, että alkulämmössä tuntui vielä niin kuin hyvältä, mutta sitten kun aikaa menee ja peliä pelataan, niin kyllä se meni aikamoiseksi. Ja sai kyllä keskittää, että pysyy pystyssä. 2 ottelua 3 ottelun projektista takana. Miten sä summaisit Interin tätä matkaa ja mitä seuraavassa ottelussa nähdään Interillä? Yeah. No täydellistä tähän mennessä, että eihän se ole vielä, kun otetaan se 3 pistettä, niin sitten on täydellinen saldo. Sitä tähdetään. Jes, tehdään näin. Kiitos haastattelusta. Kiitos.